Huhhuh. Kello on vähän yli 11. Ja tultiin äsken kämpillä, Miina kävi suihkussa. Ja sitten lähti suihku vielä, ettei nyt hirveästi häiritse kerrostaloasukkeja. Mahtava toi päivä. Keikat oli hyvin. Sam the Fury oli pirun hyvä. Artse Enemi totta kai aina hyvä. Ja tuttujakin nähtiin, tai minä näin vanha inttikaveri, Miiki Jussi, nähtiin ja sen poika. Ja rankka päivä. Kaksi päivää. Eikä myös jääty kahta viimeistä. Messuka aloitti just tuossa noin kun lähdettiin, mutta se ei oikein meikäläistä napannut. Ja panikantti, mitä nyt ton videot tätä vähän YouTubesta varmaan ja Spotifysta kuunnellut, ei se oikein meikäläisen tämmöisenä räppimetalli. Not my cup of tea. Pitäis lähteä suihkuun ja pesee pärstä puhtaaksi. Ja huomenna uutta matokoukku. Kreatori, yes. Ja pistinpränkkiä ja mitä siellä nyt oli sitten vielä pienempiä. Ja ei kai siinä mitään. On se rankkaa tää rokkailu. Mutta hevi parantaa haavat ja kuluneet polvet. Ei paljon tuntunut polvikipu, kun Arch Enemin mosfittiin piti lähteä pyöriin. Sam the Fury oli jo näin lähellä, että olisi lähtenyt, mutta siellä vähän himmailin, mutta ei sitä Arch Enemiä pystynyt himmailemaan. Mutta ei se mitään. Huomenna uusi päivä, uudet kujat ja ehkä uudet naamatkin. Jos ei sitten ole hirveä sottapaskainen naama, niin jätetään sitten sellaiseksi. Sehän on asenneen naama vaan. Ei muuta kuin näkemisiin, kuulemisiin.